Huonon tai ua. Yhtä sun toista jo tehnyt, mutta tuli sitten tämmönen sopiva pikku lisää jo piitin kierteet korkannut sylinteristä. Mäntä oli tuolla sylinterin pohjassa ja tiivisteet on eräs asentaja siihen vaihtanut ja kierteet on ollut rikki jo silloin ja on vaan pantu kassaan, niin se oli irna heti. Tuossa männässä on vielä huonommat kierteet. Se melkein mennään painaisemmalla paikalla. En ymmärrä, varmaan on valmistusvirhe, kun on joku väljäsovitus ollut. Minä tiesin nyt niin, että tuon ajan sileeksi tuon männän. Ja tien siihen uuden kierteen 2 millin nousulla ilmeisesti. Ja täältä itse on vartta niin paljon, että saa sitä oikein kokoosa. Ärsyttävintä siinä on oikeastaan nyt se, että tämä pitää katkaista tuosta poikkea, että saa sorviin kiinni. Vähän se tuommoinen silmä mahu tuonne reikään mitenkään. Tietenkään. Ei kun sorvoomaan. Joo. Siinäpä se ruppee koko olemaan. Sisäpuolinen kierre. Halkasija oli 34,4. Oho, se meni jo viari. 34,4. Tuo alku on 60, toinen pia on 34,4, taas meni viäri, 34,4, ja taas meni viäri. Noin. Tuo on 2 milliä nousu, 1,4 milliä syvyys, 0,12 lastu. Noin. Mutta panna vähän ne nestettä tulee. Katsotaanpa siitä. Noin. Ja 37,2 jäi tuo. Halakasijaksi niin. Joo. Oikein hyvälle näyttää. Syvyys riittää. Jep, sitten täältä hitsoo matoista. Siinäpä on silmän puolen pää ajettu kartioksi. Tää vähän tätäkin ajoo. Toista kippiä tää ajoo vähän jengoa pois, niin on parempi hiitä. Siellä on myös tuommoiset O-renkulat. No, ne lähtee kohta. Siihenpä se välttää hitsata. Aion hitsata tuon tiivisteurankin täyteen. Tullaan jengoon koko matka 45 milliä pitkälti, niin ei korkko. Tiiveys riittää ihan varmasti, olipa siinä tiivisten rengasta tai ei. Sehän jo tämä otsapinta tiivistää tuon.
Minä aina ymmärrän näitä tiivistettyjä lähteitä. Ja kyllä se muualta vuotaa. Tässä nyt pitää huomioida, että tätä ei passo painaa maadotuspuristinta pöytään kiinni. Että minä nyt hitsoon tänne heppiin tämmöisen. Saa sitä kautta maadottua ja pystyn tuota panemaan rulliin päälle sitten tämä, että voi vaikka vähän pyöritellä hitsellessä. Nyt on kiva, kun on tuo uusi maski tämmöisessä hommassa, kun se on todennäköisesti semmoista sätkimistä se hitsoaminen tuohon, niin on hyvä tuo maski sitten. Tuota jos kuumalla kaarella rupeaa niin yhtäjaksoisesti täyttämään, tuota, niin tuo on hyvä, ettei tipaha tuo pian pois tuosta sekä niin kuumana. Mutta en edelleenkään umpilangalla hitsoa, se on sitten taas ihan toisenlaiset ongelmat siinä, että en tykkää vaan. Minä en vaan tykkää. Pitää vielä hitsata. Se riittää. Se on 40 jopa. Tuosta, että. Nyt se on sorvattu. Mittaan silleen, että en minä tiedä onko se sopivan kokoinen, mutta kun tota 34,4 oli nyt se reikä tuossa jengassa ja tai sitä kun kiertää ajoin, niin se oli isommillaan 37,2 kierrettävän mitta, minkä se antoi tuohon näytölle. Ja nyt jos minä ajattelin, että mä 20 puotan sitä pois kummalta puolelta, niin tuo on nyt niin 36,8. Se voi olla liiankin iso vielä, mutta se yllättävän väliä on noissakin pulteissa, että se ei ole ikinä tuo jengan tarkoitus nykiä yhtään sieltä kierteen harjasta. Että sehän leikkoo kiinni välittömästi, jos se pitää niistä kyleistä ottaa vaan. Pitää tahtoo mihinkä se männöi tuo koko. 34,6. Vielä paljon isoa. Nyt on siinä. Nyt pitäis vielä lähteä sinne. Kumpi lähti puolelta. 34. Hieno. Hyvä. Lähti viimeistelyllä asti. No joo. Kyllä se niinku
ihan vähän niin kuin lähtöä siihen, mutta eli nyt pitää muuttaa ohjelmaa. Edit. Ja tuota syvyyttä lisää. Tuo oli syvyys, niin pannaanpa siihen ihan kylmästi 1.65. Noin. Siitä vaan ja neste päälle. Ja tämä osso lähtee ihan tuolta kaukoakin. Siitä se ajelee. Siitä ei lähde mitään ennen kuin se tavoittaa sen pohjan. Jännitys tiivistyy. Näin päin. No niin. Että se menee ihan hyvin. Voi vitsi. No. Siihen sen osaa. Viimeiseksi. Niin mä teen. Ja liimaa! Liukas playboy! Mutta verkko on startunut ennen. Noin. Omaa tekemä ammu. Siitä se lähtö. Tuli vinkki mieleen tuosta seivauksesta, kun mä ajoin sorvissa tuon viisteen tuohon hitsulta varten. Niin jos ei halua sorvata tai ei oo sorvia, jotta työntävarempia tai jotta tämmöstä vaan hitso, niin vähintään yhtä hyvää on ajoa se neliskanttiseksi, niin kuin 4 viistettä rälläkällä. Sitä on paljon mukavampi hitsata sitä yhtä suoraa kanttia kerrallaan kuin tuota pyöreitä. Minä olen monesti tehnyt silleen. Se on niin kuin nopeampi täätellä se. Ihan yhtä lujaa tullut, ei siinä ole mitään eroa. Mutta molempi parempi. Tuo hullu homma oikeastaan, tuo koko homma. Kun olisin tuosta voinut vartta hakkea. En tiedä, olisiko sitä ollut tuossa kylällä, mutta varmasti samassa ajassa, kun täältä hitsasin tuo ja vähän vielä jäähytteli, niin olisin hakenut uuden varren. Mutta kun en voinut lähteä oikeastaan, kun tässä kävi asiakkaita ja pikkuhommia tuomassa ja hakemassa. Ja ihan, en tiedä. Parempihan se olisi uudella varrella. Kun meni tuo silmä piti irrottua, niin se ei sinne ollut niinku mitään vaivaa. Katkassu olisi vaan se uuden. Se olisi ollut sillä silleen. No, joskus tämmöistä tyhmeä. Kun asiakas toi korjattavaksi, olisi tuonut vaihettavaksi varre, niin minä olisin sitten vaihtanut. No niin. No niin. Näyttäkää nyt kamera oikeaan suuntaan, koska aina liian ylös meinaa näette.
se oo oikein näppärä tämmönen aara on joka paikassa. Pitäis tietää olla enemmän aarata. Se viimeisen puhtaan tekeminen tuossa pihapaalla, niin sitä saa höylätä vaikka kuinka monesti sitä loppua ennen kuin se... Pitäis se tulppa olla siellä päässä. Ymmärrän hyvin, että on linko perässä monella, niin se... Silläpä vetää söysytyssä. Sen viimeisen. Aika liukasta on tuota... Tuossa on hyvä talvipito näissä renkaissa, mutta tämmönen keli just kun on nollassa on suurin piirtein märkeä lunta sattu, niin se kun sutasoo kerran, niin sitten se on niinku heti siinä. Tää on tosi nätisti aihe. Nyt jos jollain kaahalla tekis lumityöt, niin huomenna on nimittäin jo pakkasta, niin sitten se vasta liukasta olisi.